Neo painelee jo Extremeä toistamiseen, saaden sitten seuraavaksi päivän toista Extreme-testikierrosta. Kolmantena toiseen Extreme supertesti, kakkonen ensimmäinen Extreme, kolmonen crossitesti Lusissa, nelonen sitten tuo endurotesti. Ja toisen kerran. Antoin Meo tuli jo Extreme-testin läpi, näin lähtee Seistola tyylikkäästi tulevat tuo ensimmäinen ja sitten Seistola jo tuohon crossiradan Remeksen kohtalo valitettavasti kovin moni muukaan, mutta lopputulos on siis se, että etupyörän tuhoutumisen vuoksi Remes tämän päivän kilpailusta ulkona. Ja Seistola Sipistola sitten Extreme-testin maalissa. Ja sitten nähdään melkoisen komea heittäytyminen Extreme-testin aluksi. Lorenzo Santolini keräilee siellä vähän ratanautoja vastaan. Numero 5. Lorenzo Santolini, Espanjan mies. Ja sitten seuraavana Extreme-testiä numero 2 vaan pitää kumipuolen kohden maapallon keskipistettä. Helteen etenee elettömän varman näköisesti eteenpäin. Ensimmäisellä kierroksella Portugalin Goncalo Reis. Kyllä, Reis tulee sieltä taipaleella. E1-luokassahan kolmen pätkän jälkeen Matti Seistola on kärjessä, Rodrik Kain kakkosena, Thomas Oldraatti kolmantena, 7. Antoin Meo ja 8. heti Meon perässä numero 41 Roni Nikander Suomi. Nyt Extremelle liikkeelle numero 13 ja Porhi. Lindholm lähtee liikkeelle, tyylikkään näköisesti Ruotsinen. Ja sitten Suomi tosiaankin 3 pätkän jälkeen. Nikander on MM-sarjaa hallitsevasta Antoin Meosta ihan reilu sekunnin päästä. On reilu sekunnin 99, mutta joka tapauksessa Nikan sijoituksissa 3 pätkän jälkeen tässä tämän päivän kilpailussa. Näin on Nikander siellä taipaleella. Hän on Nikander antaa kaasua ja tuo hyppyri, joka eilen koitui Euroremeksen tämän päivän kyllä kohtaloksi. Nikander tuo elettömän varman näköistä suoritusta osuudelle, jolla koukataan Extreme-testillä kaikkein lähimpänä Heinolan kaupungin keskustaa. Ja sieltähän Nikander sitten pystyttää tuon pienen hyppyrin montun pohjalla ja sitten tuohon isoon hyppyriin. Ja katsokaa tuo Nikanderin tyylinäyte, vau! Siinähän Nikander pistää pienen linkun tyngänkin tuossa isossa hyppyrissä. Huikeaa menoa Nikanderilla. Nyt kun menisi vielä tuo kivimutka, irtokivimutka, ja kyllähän se menee pystyssä. Ja suhteellisen varmalla suorituksella. Näin on Nikander kisa ja nautitaan hienosta suorituksesta. Roni Nikanderin työskentely Extreme-testillä oli lennokasta, se oli vauhdikasta ja se oli ennen kaikkea näyttävää. Näin Nikander siellä testin maalin jälkeen ottaa tietenkin hiukan juomaa. Kilvet valkoiset numerot eli E2-luokka liikkeelle Extremelle toistamiseen.
Pierre-Aleksandri Rini, Pelareneen, Antti Yrjösen kova kilpakumppani. Muutaman vuoden takapeluun on tullut tuloksia, eli 3 pätkän jälkeen. Rene Salminen Guerrero, 3 kärki E2-luokassa, noin 3 sisällä. Numero 9 näköisenä. Näin Salminen matkaan tämän päivän toiselle Extreme Testille. Tukin tyylikkäästi haltuun. Siellä aluksi Salminen jää tunnelihyppyrin päälle. Jossa tuo Penkka tahtoo, Valli tahtoo hiukan imaista. Salminen kääntää sieltä taidokkaasti. Siellä ei paljon hiekka pölise. Hän ei pyörää hirveästi tosiaankaan valleihin upottele, ja sehän on, no ehkä ei niin näyttävää, mutta kello tykkää, enemmän sitten tullaan jo ylikulkusillan yri. Siitä komeasti Salminen menee nätillä matalalla kaarella. Tyylikkään näköistä on tuo Salmisen eteneminen, ei ole mitään ylimääräistä tuossa ajossa. Se on sitä tuttua varmaan Juha Salmista. Salminen aika kuvaa. Ja näin tuo pitkä hyppyri. Tyylikkäästi Salminen tulee sieltä pitkällä loikalla crossfiradan lähtö suoraan alueelle. Ja sitten se irtokivimutka, se tämän pätkän yllättäen ehkä haasteellisin paikka. Hiukan joutuu Salminenkin ottamaan siellä tukea, mutta ei pahemmin tukit. Ja näin on Salminen käsi Juhalle. Juha pysähtyy sinne testin jälkeen hörppäämään vähän juomaa. Ja suunnistaa tietenkin siitä sitten kohti crossitestiä. Pätkän maaliin Salmisen jälkeen Ivan Cervantes numero 25 pätkän jälkeen tässä E2-luokassa nelosena. Reilut 2 sekkaa perässä kolmospaikan Cristobal Guerreroa. 5,33 sekuntia johtamaan Pelareneen, joten kyllä tuo E2-luokka nyt ainakin. Ja näin sitten Extreme-testille. 50 kilpailijoita vielä lähtemättä tälle päivän toiselle Extreme-testille. Painelee numero 5. Ja seuraavana starttaa sitten Extreme-testille. Numero 11. Double, Belgia. Sitten seuraavana Extreme ja Keppi. Ja sitten 3 pätkän jälkeen 13. Hiukan alle 40 sekuntia kärkeen ja sitten numero 38. Heinolan Riku Rouhiainen. Näin menee Extreme-testiä hänelle niin tutulla Komosten kylän motocross-radalla ja liikkeelle saman tien numero 34. Komostiina etsivä kilpailija luku sillan alle. Sieltä tulee Rouhiainen. Ja menoa Rouhiaiselta nähdään tällä kun Extreme-testin lähdössä on käsittääkseni sitten E2-luokan Letkan viimeisenä taivaltava numero 45 Henri Himmanen. Näin on Himmanen liikkeellä. Kjell Söderström tulee tuon pitkän hyppyrin pintoja pitkin. Ja loikalla yli. Sieltä tulee Heinolan motocross-mies. Tyylikkäästi katsotaan miten menee sitten tuo irtokivimutka tällä kertaa Rouhiaisella. Jälleen on pikkusen takkuamista siinä. Ei kuitenkaan pyörä sammu eikä mene nurin ja vielä tukit yli ja näin on Rouhiainen. Ja muutama kilpailija E2-luokasta vielä sitten Extremen
maaliin. Näin sinne saapuu numero 48 Olle Lötman från Sverige. Ja Oli. Tää jo yksin. sitten Ekstremen maaliin numero 45 Henri Himmanen. Näin siellä pitäisi olla sitten Aigar Leokin, jotenka kyllä Tarkkala nyt heräsi taistelemaan sitten vähintäänkin E3-luokan kakkospaikasta, kun numero 2 E3-luokassa, eli Christoph Nambotin jo 9. David Knight, 10. Markus Geer ja 11. Toni Eriksson. Näin, nyt se alkoi sitten tuo kreikkalainen tulospalvelukin hiukan pelittämään paremmin ja saatiin tosiaan jotain tietoa myös tuolta tähän E3-luokka Eero Remeksen mahdollisuudet tässä lauantain kisassa. Ja näin sitten Marko Tarkkala onnittelee nuo tukit. Ja sitten Tarkkala motocross-radan ylikulku sillan alle. Näin sitten Tarkkala tulee tuohon pitkään ikäpolveen ja kentää Marko Tarkkalakin tuohon motocross yli. Sitten niihin irtokiviin. Ja ei suurempia virheitä ainakaan Tarkkalalla. Nätisti tulee pysähtymättä irtokivetkin yli ja näin on Tarkkala Extreme Testin maalissa. Näin, Tarkkala tosiaan ensimmäisen kierroksen päättämättä luokan päivän kokonaistilanteessa suoraan kolmoseksi. Vähän sillä näkyy jälleen tuolla Extreme Testin viimeisessä mutkassa tuossa irtokivissä olevan ohjelmaa. Se oli eilenkin yllättävän haasteellinen supertestillä tuo kohta, joka sattuu. Näin sitten Extreme Testille tällä kierroksella numero 30. Eriksson, näin on Eriksson liikkeellä. Siellä oli Erikssonilla pieni happipaikka ennen tuota ylikulkusiltaa. Siellä pääsi vähän peli poikittain hypystä, mutta motocrossin MX1-luokan Suomen mestaruuden jo ennen kauden viimeistä viikon päästä Orimattilassa ajettavaa osakilpailua varmistanut Eriksson hallitsee Näin sitten Eriksson siellä jo testin loppupäässä lähestyy tuota todella huikean pitkää hyppyriä. Näin tulee Eriksson sieltä yli. Siellä joku valokuva ja sitten vaan painelee tyynen piileästi ratanauhojen välissä. Toivottavasti Eriksson ei kauheasti tuota tilannetta säikähtänyt. Nopeasti onnistuu Eriksson suorittamaan myös tuon irtokivimutkan ja näin on Eriksson testin maalissa sisään nimenomaan melkoisella nopeudella. Ja Jari Mattilahan kurvailee siellä sitten jo myöskin. Mutta muistetaan nyt, että Nambotinilla tosiaan näin tulee Mattila tyylikkäällä loikalla tuon pitkän hyppyrin. Niin muistetaan se, että Nambotinillahan on sitten peräti 30 sekuntia etumatkaa kakkospaikan Aigar Leokkiin ennen tätä testiä. Sitten Mattila irtokivissä lyhyempänä kaverina Mattilalla vähän on jalat loppua kesken irtokivissä, mutta tyylikkäästi tulee 5 seconds, exactly 4.87 seconds behind same. Third, Simone Albermoni, Italy, Fabien Planet, fifth, Antoine Meo, and sixth, Roni Nikanter. Tämä tilanne E1-luokan kärjen osalta 10.
Toivola.